Hyppää tai mitään, ei kun hyppää niin mitään ei tapahdu. Tämä Jonne tässä näin meni tänne katolle, mitäs sen kanssa? Ei. Ai, täällä on jo jengiä muutakin. Napas. Ottaaks tämä kaikki teetä sitten? Minä vähän luulen, että kaikki ootte vittu teetä. Ja tappos. No, semmonen tunne tässä. Jos ei tästä granat! Vittu, Vittu, Helari heitti granaatin, se on teidän ampukalta se. Joo. Ai vittu. Kaaputti just. Ai kato perkele selvisikseen. Joku tippuu alas, saatana. Ja seuraavaksi ohjelmassa. Ahos. Miten? Wow, mutta perkele, toi oli derby. No mitä kävi? Toi oli mulkku. Toi yks homo pisti mut liekkeihin. Vielä ei ole elossa. Ahone, mä olisin osunut siihen. Vittu! Seuraavaksi ohjelmassa. Flabbelbe. What up? How's my mom moving? Welcome. Ah, siin muistelit vielä. Hei. Ois kukaan teistä joutunut lähettää Jimsille takas mitään ostamaansa? Ei. Joo, mä. Mä en käytä sit. No, luita sitä, että kun sieltä tulee sähköpostia, että miten sä niinku lähetät sen takas. Niin vittu luit sä oikeesti sitä niinku, että mitä kaikkea sen siin niinku vaaditaan periaatteessa siihen, että sä saat vittu lähettää sen tuotteen takas sinne. No eiks niitä sinne. Mitä siis sanotaan? No ekaks sen pitää olla täysin auki. Siis se pitää olla kun melkein koira. Uus. Siis tää koira niinku, haittaa sä tee sille mitään. Nyt hiljaa! Kerrotaan mä ihmeellistä tarinaa. Se haittaa sut reittoruutesi. Se on ihan koira niinku fine. Hiljaa siinä. Vussi hiljaa. Onks kiva kuulla. En niinku mieti kaikki tästä on. Ai vittu. Kuka vittu kerro uudestaan. Nyt hiljaa. Okei, no. Perkele. Alkuperäinen paketti. No sitten se alkuperäinen paketti pitää laittaa toiseen pakettiin, missä on vähintään 5 senttimetriä. Vittu jonkin näköistä tehmuketta joka suuntaan. Eli se joudut laittaa sen niinku ihan helvetin isoon pakettiin, sen alkuperäisen paketin, missä on se alkuperäinen tuote. Niinku, jos ei täytä niitä kriteereitä, niin siinä lukee vittu, että ne ei sitten niinku välttämättä, se ei mene enää takuuseen sitten, koska ne voi väittää, että se on mennyt esimerkiksi niinku postissa rikki, niinku, koska sä et paketoinut sitä vittu oikein. Selvä. Näyttää olevan tosissaan toi oikein paikka. Sims Legit. Nettisivusta. Joo. Niin siis vaan niinku... Ei ihme, et sun on sekä hyvä. Jos se vika, että niinku... Miten jos on joku sellainen vika, mikä ei vaan voi johtua niinku postista, vaan se on tyyli joku softavika tai joku siis niinku... Et ne on vaan tehnyt jotain asennuksia väärin tai jotain. Piti varmaan väittää siihenkin vaiheessa pakkausvirhettä, mut sit niinku... Mitä helvettiä mun piti äsken sanoa? Jolloin me lähettäisin sen siinä paketin, mistä mä sain sen. Ja sä olit jurnuttamassa jotain on siitä, että pitää niin, olla niin, alkuperäisessä siis nimenomaan oli, että se pitää olla alkuperäisessä paketissa. Ja se paketti pitää vittu olla uudelleen paketoitu. Siis niinku paketti paketissa. Oi jumalauta. Yo dog, I heard you like packaging. Uudelleen paketamaan sen. Joo, niin joo. Ja sitten jos se on semmonen vika, jonka ne voit korjata. Niin, ne velottaa sun 20€ siitä. Just joo. Okei, hetkinen. Jos ei ne vaihda sitä tuotetta,
Niin sä maksat 20 siitä, että se menee takuuseen, koska ne korjaa sen. Eli se on vähän niinku ryöväästä kyllä enemmän. Elikkä sä joudut maksamaan siitä, kun jokin korjaus menee takuuseen vai? Sähän voit niinku... Niin, siis niinku... Et jos se sun tuote on rikki ja ne pystyy korjaa sen, niin sä maksat sen. Jos ne ei pysty korjaa sitä, ne antaa sulle uuden ja silloin sä et... Ne ei ihan paljasti. No sä voit siitä valittaa niillä. Ja seuraavaksi ohjelmassa. Aha, putos. Katos vittu. That makes sense. Watsoni nakkelee kannuja. Oh no. What? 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 You're a what? Wizard, Harry. What? You're a wizard, Harry. Watsoni, saako kysyä, miksi nakkelit granuja täällä? Kyllä mä löysin asiaa. Diskonaatteihin. Noniin. Ahot, sä ainakin taisi kuolee äsken. Kukas täällä? Tänään se nimi tuli sen Yhden. Keltaisen. Jaha, Petro, kuin sä oot loukkaantunut? Kupe, jos sä hyökkäät muuhun. No, sulla on takana kaksi todistajaa. Pelimani. Me varmaan joutaa tappaa. Ei se. Oh sen. God, mitä tapahtuu? Oh God. Älä vittu, detekti. Älä hyökkää muu, mä en oo tehnyt mitään, mitä vittu? Jossain ammuta. Te ootte turvassa. Kukaan ei ammu teitä. Se taitaa olla kupeja matsoni, jos mä oikein ymmärtänyt. Se on toi. Miksi? Toi. Millä perusta? Siksi. Dier, millä perusta? Mulla on semmonen kutina tuolla takapuolella. Se on kupea! Se on kupea! Se yrittää tappaa mu- Mitä vittu? Ja ei ne sittenkö on nyt. Oh, sä yrität lyödä mua, saatana! Pokkeli, mä en oo enää siellä hissiluona, vaan mikki vieressä. Et saa! Oh god, tää menee ylös. Tikun kuteen missä? Tää menee ylös. Ei me oo tapahtunut. Oh god. Miks se menee ylös? No vittu. Kattem, älä tee sitä. Kato! No voi vittu! Ei! Mitä vittu? Tähän näyttää lupaa. Oliks siel... Hui. Mitä vittu? Jos mä kuosan matsona. Mene alaan! Master detective. Wait for me. Jaha. Vittu. Mä ajattelin, etkä sä tappanut tätä feltiä. Ei uli saa kutsu just detective. Eiks joku kutsu detective? Joo. Noni. Jotenkin musta... Eiks joku sanonut, no, että bossit saa spoilin? Uli. Uli, pastori tappoi ton aapun. Ai jaa. Niin, et saasko helpte? Onks se... Kospaitse. Kumpi se on pastori tällä hetkellä? Mitä täällä tapahtuu? Onko sit todistettu syyttömäksi? Onko ne vieläkin pokkeli siinä? Juu, mä tapoin traitteri. Okei, sopii mulle. Andrew. Pokkeli. Kiitos. Ui. Niin pokkeli, missä uus matkua? Jei. Aha. Ups. Hei, tän on murhattu mies. Älä nappi. Uli, tuu tänne, tän on murhattu mies. Mäkin apuvaikas, mä yritin vaihtaa aseita, niin mä voinkin saa ampua Dessuna. Niin, sama juttu. Hei, se on toi paitsi, se on paitsi varmaan. Liian isot kädet. En oo minä. Mä just tullut talosta. Oh, hiljaa. Käskys. Tää on puukoteltu porukka. Hei Uli, oot siit, tutki se. Oot siit DNA. Skannerilla. Jaha, sit paitse. Mitä ammuit? No vittu. Mä luulet sä taskis. Jalopommi. Katso, minä sain skannerin. Ui vittu! Seinäloinen tälössä.
Hups. Ja tää on kyllä. No niin. Saatana. Vittu perkele. Miksi sä tapoit? Miksi? Mun padi on tuolla otsa. T-back that hoe. Se on pimeessä paikassa. T-back that hoe. Au vittu. Kiva. Jumitin hissi. Ei saa teleportailla minua. Ei. Ei saa. Ei saa kiusata. Vittu. Ja seuraavaksi ohjelmassa. Vai? Juu. No. Ostitko sä moraneet? Mihin paitsi on menossa? Hei, paitsi! Stop! Kuka siellä pyöri? En kiinnittänyt huomiota yhtään. Minä edelleen. Ai moi. Pysäyttäkää paikka, poliisi. Ei teidän peli. Venää mä katon tää. Mulla on joku skanneri. Venää. Mihin se kuoli? Paitsi sen pinneen. Se on täällä talon takana, missä tää uima-allas on. Heitä stands. Heitetään naatteja. Joku tois kuoli tän. Mä oon tappanut kaikki jo. Jipidi jo täällä farmilla. Hei, ottako flairgunit? Heitellään sitä vähän tuleva. No joo, flairi on oma jihadi. Okei, odotan, mäkin haluun jihadi. Mä jolopamme. Jolopamme taas se vittu. Meillä kaikilla. Onks se siis sun vieras? Mennään mä kaikki sinne. Tulkaa tänne näin, pidetään juhlat. Sano silleen yks vielä. Hei. Jou. Jibididididi. Se te ottaa. No, mun täytyy tulla tänne nautelma. Mitä sä haluut? Haluan tanssia. No tanssi muualla. Me halutaan sit tässä. Missä se on? Missä se on? Mennään latoon. Pidetään latotanssit, mies. Missä se on? I just wanna dance with you, man. Tänne! Pokkeli tänne! I just wanna dance with you, man. Tänne. Onks valmis? I just wanna dance with you. Se on tullut! Ei vittu! I just wanna dance. Ai että pokkeli. Mä heitin aseet pois. Tanssitaan. Ei vittu. Tanssitaan. Moi. Mennään. Ja lapammi, pojat. Vittu. Ai just näin. Tapan kaikki no, tuohon. Me. Mitä vaan tehtäis tää keskitysle? Me aane tehtiin. Kaikki muut pois täältä. Kaikki muut pois. Get out, retard. Posturi. Noi vittu. Posturi mä syyli. Posturi tuho se seinä sit niin. Shot DNA skanna. Posturi tuho. Posturi vaan kodita samalle. Mäpä sisään. Posturi jostain pois. Kodita sama. Jo lopamme. Panna tätä tappava sillä mua. Posturi. Kebappi. Tapoinko mä vaan itteni? Tapoinko mä vaan itteni? Joo, no tapoit sä kai bokkeli ehkä, mä en oo varma. Vittulan käki! Jolopommi, se ei ikinä toimi. Ei toimi ilmeisesti. Sen takia sen nimi on Jolopommi. Se menee aina perseelle. Mutta vaan devs. Täällä on maa. Hei pojat, Jolopommi! Hieno Jolopommi, Hermanni. Vittu! Tota noin se, että sä tapoit ton jätkän ihan tosta vaan vittu propkilla sit. Tiedätkö sä mitä se meinaa? No kyllä se nyt se tarkoittaa sitä, että sä voit kyllä paistaakin sen, jos sä haluut. Kannibalismi on aina valid option. Suuseni tähtäilee sinun tossa. Ei vittu. Minä jolopommitan ja sitten te tapatte loput. Hei tota noinas. Minulla olisi yksi juttu teille kerrottavana.
Minä löysin jotain. Haluatteko arvata, mitä minä löysin? Arvatkaa, mitä minä löysin, hei. Arvatkaa, mitä minä löysin. Vittu, pois tieltä kaikki. Löysin vittu jalopommin. Kato, se ei mun tarvitse noin vaivaa, että mulla on etäällä ahkalla bännit sinne. Katohan! Peukut pystyy sulle. Hyvin tehty poikaseni. Mutta mä menen mun muilla ahkoilla sinne jossain vaiheessa. Mä nyt jatkan. Okay. Onkohan mulla tässä mixpam-skripti päällä? Ja nyt pitää mennä ulkoiluttaa toi karvanen kynnysmatto, mitä koiraks kutsutaan tossa. Mä näen.